Arvoisat kuulijat siellä kotikatsomoissa, lämpimästi vain tervetuloa jälleen Mansan kakkoskurssille. Meillä on tänään luennon aiheena Pohjois-Atlantin heilahtelu. Ja pohjustaakseni tätä teemaa olen tänne taululle piirtänyt tämmöisen ykköskurssista tutun kuvan, joka esittää vyöhykkeisyyttä maapallolla eri vuoden aikoina. Tuolla kuvan vasemmassa laidassa niin näkyy pohjoisen pallonpuoliskon kesä, ja täällä oikeassa laidassa on pohjoisen pallonpuoliskon talvi. Ja minä kiipeän tuonne Stagelle seuraavaksi sitten vähän jaarittelemaan. Täällä kuvassa on pystyvirtaussoluja. Ykkös-, kakkos- ja kolmossolu kummallakin pallonpuoliskolla. Ja näiden pystyvirtaussolujen raja kohdissahan on sitten maapallon laajuiset matalapaineen ja korkeapaineen vyöhykkeet. Matalapaineet näkyy täällä sateina. Siellähän ilman paino on matala. Se kohoaa, jäätyy ja luovuttaa sisältämänsä kosteuden pisaroina. Ja sitten täällä on hepoasteiden korkea kakkos- ja ykkössolun rajapinnassa ja napakorkeat tuolla ihan napojen lähellä. Nyt nämä kyseiset ilmanpainevyöhykkeet eivät suinkaan ole mitään mahaan piirrettyjä viivoja, vaan siellä tosiasiassa on aina tällaista aaltoliikettä. Nämä kiemurtelee esimerkiksi nyt tämä ITC, eli päiväntasaajan matala täällä, niin sehän on jatkuvassa tuollaisessa vispausliikkeessä. Ne käyttäytyy enemmän tai vähemmän kaoottisesti. Ja sama asia koskee myöskin sitten vaikkapa tätä pohjoisen pallonpuoliskon polaaririntamaa täällä. Että siinä on välillä laajoja mutkia kohti päiväntasaajaa ja välillä kohti napa-alueita. Keskimäärin ottaen kuitenkin tilanne on sellainen, että silloin kun on pohjoisen pallonpuoliskon kesä, niin kaikki nämä maapallonlaajuiset ilmanpainevyöhykkeet siirtyvät vähän lähemmäksi pohjoista napa-aluetta. Ja niinpä meille kesätilanteessa myöskin niin nimenomaan nämä polaaririntaman sateet yleensä tulevat. Jos katsomme, mitä tapahtuu tuolla eteläisellä etelän kesällä, jolloin meillä on talvi, niin silloin vastaavasti nämä äsken mainitut ilmanpainevyöhykkeet siirtyvätkin kohti päivän tasaajaa. Polaaririntama on täällä aika kaukana navalta keskimäärin ja päivän tasaajan matalapaine eli ITC, sekin on tuolla kaukana eteläisellä pallonpuoliskolla. No jos mietitään, että millä leveyspiireillä suurin piirtein nyt polaaririntama on, niin täällä pohjoisen pallonpuoliskon talvella sen pitäisi näin teoreettisesti siirtyä Välimeren alueelle. Ja äsken tuossa tuli esille, että kesällä sen pitäisi siirtyä sieltä sitten meillä. No nyt polaaririntaman käyttäytymiseen täällä pohjoisen Atlantin alueella vaikuttaa kuitenkin voimakkaasti kaksi ilmanpainevyöhykettä. Toinen on täällä suurin piirtein Välimeren leveyspiireillä keskellä Atlanttia oleva Azorien korkea. Siellä on sellainen saariryhmä kuin Azorit ja siellä on tällainen ympäri vuoden vaikuttava pysyvä korkeapaineen alue. No vastaavasti Islannin seudulla on niin sanottu Islannin matala. Mä pistän sen nyt vaikka tuonne. Ja ilmahan virtaa korkeapaineesta matalapaineeseen päin. Voisi ajatella, että toi korkeapaine on ikään kuin korkea mäki ja matala on matala paine. Korkeapaineesta matalapaineeseen päin tuulet puhaltavat. No nyt on tiettyjä ajanjaksoja, jolloin tämä Azorien korkea on hyvin voimakas. Ja vastaavasti tämä Islannin ja toisia ajanjaksoja, jolloin se on heikko. Ja sama asia koskee Islannin matalaa. Toisinaan se on hyvin voimakas ja toisinaan hyvin heikko. No, jos samanaikaisesti nämä kumpainenkin ilmanpainealue on hyvin heikkoja, niin silloin nämä tämmöiset lämpimät lounaiset tuulet pohjoisella Atlantilla ovat myöskin vaimeita. Ja se aiheuttaa täällä Pohjois-Atlantilla tilanteen, jossa tämä polaaririntama pääsee, on täällä lähellä Välimerta.
Sillä silloin nämä kylmät napa-ilmamassat täällä näin, niin pääsevät työntymään sieltä kauas kohti päivän tasaajaa. Vastaavasti, jos on sellainen tilanne, jossa Azorien korkea on hyvin voimakas ja myöskin Islannin matala samaan aikaan on hyvin voimakas, silloin nämä lounaiset tuulet täällä pohjoisella Atlantilla puhaltavat oikein järeinä, pannaan tähän paksu nuoli, että nyt puhaltaa tämmöinen hurjan voimakas lounainen tuuli kohti pohjoista napaa. Ja nyt tämän lämpimän tuulen mukana tulee myös näitä lämpimiä kakkossolun ilmamassoja lähelle napaa. Toisin sanoen, vaikka ollaan pohjoisen pallonpuoliskon talvitilanteessa, niin saattaa olla niin, että tämä polaaririntama pohjoisella Atlantilla työntyykin lähelle napaa. Ja nyt kun nämä lämpimät tuulet ovat tässä vallitsevia, niin ne tuovat paljon kosteutta tänne esimerkiksi Suomeen. Talvesta tulee leuto ja Etelä-Suomessa usein sitten tosi vetinen. Mutta sateita on paljon ja tuolla Lapissa saattaa olla sitten runsaatkin lumikinokset. Tätä tilannetta, jossa nämä molemmat ovat hyvin voimakkaita, niin kutsutaan nyt sitten tämän Pohjois-Atlantin heilahtelun positiiviseksi vaiheeksi. Mä nyt vaikka kirjoitan sen tähän, että se on se positiivinen vaihe, jossa on toi Azorien korkea ja sitten Islannin matala. Molemmat on tämmöisiä kauhean voimakkaita. Ja tästä seuraa siis lämmin, mutta sateinen talvi. Ja sitten taas, jos molemmat noista ilmanpainealueista on heikosti kehittyneitä, niin silloin napailma pääsee puolestaan puskemaan, luikahtamaan kauas navalta. Ja tästä seuraa sitten, pannaan tähän, että toi K ja M, nämä ovat heikosti kehittyneitä. Ja tästä seuraa sitten sellainen hyvin kylmä talvinen vuosi. No, tällä Pohjois-Atlantin heilahtelulla on nyt jonkunlaista semmoista jaksottaisuutta, että monesti on useita peräkkäisiä positiivisen vaiheen mukaisia talvia ja sitten monesti on peräkkäin useita tällaisia kylmiä negatiivisen heilahteluvaiheen talvia. Ja sitä, että mistä tämä nyt sitten viime kädessä oikein johtuu, niin siihen ei nyt ole semmoista tarkempaa selvyyttä, mutta tiedetään, että tämmöinen tilanne täällä vallitsee. No, kun ajatellaan ilmastollisia keskiarvoja sitten Suomessa, talvesta on dataa hirveät määrät ja sieltä nähdään, että no meillä pitäisi olla keskimäärin semmoista ja tämmöistä, niin ne keskiarvot oikeasti eivät oikein edusta meidän tätä arkista todellisuutta. Koskapa ne keskiarvot nimenomaan muodostuvat näiden kahden ääriasennon mukaan. Et meillä on melkein joka vuosi lehdissä aina, että nyt on poikkeuksellisen kylmä talvi, tai sitten, että meillä on poikkeuksellisen lämmin talvi. Ja se on aina totta. Se keskiarvo ei ikään kuin oikein kuvaa tätä meidän todellisuutta. No, tässä tähän Pohjois-Atlantin heilahteluun liittyen niin kuin tämmöinen ihan peruskuvio. Mä hiukan kummaan tähän vaikka keskelle vielä tilaa ja esitän tähän liittyen vielä yhden näkökulman, jossa katsotaan maapalloa niin, että meillä on tuolla keskellä pohjoisnapa ja päiväntasaaja täällä reunoilla. Ja nyt tää sininen kiemura tässä jälleen niin esittää pohjoista napakorkeata, niitä kylmiä napa-ilmamassoja. Ja nyt kun on yritetty ymmärtää, miksi toi heiluu tuolla tavalla syklisesti tuo polaaririntama, niin yhtenä tällaisena syynä ilmeisesti on se, että sen kylmän napailman alue on pinta-alaltaan suurin piirtein vakio. Ja silloin kun se esimerkiksi nyt pohjoisella Atlantilla voimakkaan Azorien korkean ja Islannin matalan toimesta siirtyy tämä polaaririntama lähelle napaa, niin tuolla vastakkaisella pallonpuoliskolla Pohjois-Amerikassa monesti se työntyykin navalta kauaksi. Eli siellä on kylmä talvi silloin, kun meillä on lämmintä. Ja nyt sitten vastaavasti, jos me tarkastelemmekin tätä nimenomaan toiselta puolen maapalloa, että se onkin täällä se Azorien korkea ja
sitten Islannin matala täällä, ja ne ovat molemmat heikosti kehittyneet, eli täällä on nämä pienet lounaistuulet, niin silloin se käyttää Atlantilla tilaisuutta hyväkseen tämä napailman massa. Ja taas vastaavasti tuolla pohjoisessa Amerikassa, niin tyyneltä mereltä puhaltavat lämpimät lounaistuulet työntävät sen polaririntaman lähelle napaa. Ja todennäköistä tässä onkin, että tämä Atlanttinen järjestelmä kytkeytyy myös sitten tuohon Tyynenmeren ilmastojärjestelmään. Ja tässä on vaikka jollekin teistä niin äärimmäisen kiinnostavaa sarkaa sitten tutkittavaksi. Näistä asioista siellä verkkomateriaalissa on vähän enemmän sitten kuvia, mutta eiköhän näillä eväillä se alas sieltä valjeta. Voisitte taas pitää tästä muuten suullisen esityksen puhuen ja piirtäen siellä kotona.